hyvät eivät matkan varrella aina maistu. Kaikilla ei herkullinen kyljys grillissä paistu. Lautturi kelvoton, turvautumaan saa pelastustiiviin. Aikaan hän saa ilmapiirin, eripuraisen ja tiiviin. Eväät eivät matkan varrella aina ryyditä. Ketään kuitenkaan ei ilmaiseksi kyyditä. Ja minulla on mitä omakustainen levy, josta 10 euroa huokea hinta on myynnissä kaikkia neljää. Arto Parvionen laulaa Korttihai, Romuralli ja Rokkoherra. Ja Jukka sanoo, että komeat kannet ainakin. Ja Enu Tikander, kuuluisa äänekoskelainen muusikko, on äänittänyt ja miksannut ja tuli Enusta mieleen. Kun minä virittelin sitä kitaraa hyvin ahkerasti, Enu sanoi, että ei Davi Lindholmkaan viritä. Hän on soittanut Davinkin kanssa. Vasta vai niin? Autenttisuus kulma kärsii. Davi kuulema Enun mukaan virittää noin kerran vuodessa kitarassa. Mutta mulla ei ole sitä äänikorvaa, että se on sitten autenttista. Jos kitara on vireessä, jos tämä sitten tämä äänikorvaa, että muuttuu autenttiseksi tämä touhu. Mä luotan siihen. Nyt on katovuodet. Tämä on semmoista väkevää asiaa nykypäivästä. Rutto ei enää satoaan korjaa, henkinen rappeutuinen uhkaa vartaloa norjaa. Toisista välittäminen ei ole muodissa, myötätuntoa ei myydä missään puodissa. Elämme keskellä pahoja katovuosia, tehokkaita ja menestyviä alettiin suosia. Toisista välittäminen on lähes kadonnut, omaisuuden hankkiminen aidot tunteet padonnut. Jokainen ihminen on ainutkertainen. Tyhjä tasku ei muiden kanssa ole tasavertainen. Toisista välittäminen on tyystin unohdettu. Muusta viis, kun lompakko on täyteen ahdettu. Se kuvastaa minun mielestä hyvin tätä aikaamme, vaikka ihminenhän ei ole muuttunut, kun mä Raamattua luen joka päivä. Siellähän huomaa, että ihminen ei muutu. Nyt on sitten tämmönen, onko se vaimo täällä?